Ja oikein paljon tervetuloa Armon pelikansapelailuun. Pari, se on Merkur linjoilla ja pelaillaan hieman Dead Space 2. Me viimeksi jätiin varsin tällaisen pimeeseen käytävään. Meillä oli eeppinen taistelu elämästä ja kuolemasta ja aika monesti se hävittiin. Ennen kuin saatiin homma sitten toimimaan ja... Ehkä mä olisin nähnyt tuommoista stasis olisi hiljalleen tuossa kasvanut. Mut ehkä en. Ja meillä tosiaan tilanne on aika heikko. Meillä on kutteri tyhjä. Meillä on pulssis 16. Ja javelin on nyt se, millä mennään. Siinä on 15. Ja. Mikäs meidän itse asiassa meidän objektive niin kuin ois? Miten mä saatan toimiin? Mission. Find the route to transport hub. Se on se meidän juttu vissiinkin. Ja. B-hän se oli. Eli me otetaan sinne menemään. Joo. Joten lähdetään sinne. Kattoo, mitä tulee vastaan. Tää tulee niinku... Aina vaan väkeä! Mutta miksi? Ei tää nyt enää pitäis tulla. On tappanut teidät kaikki. God damn it. Ja tosiaan javelini torso, se on se juttu. Yritän osua. Tää javelin ei oo nyt ihan paras mahdollinen tykki. What? Tässä vaiheessa. Joten mä mielellään haluaisin kyllä jonkun toisen aseen. Siis mulla tohon pulssi on se 16, mutta en mä usko sekään nyt oikein. Joten mä joudun heittelemään niitä ruumiilla. Onko mä etsästi? Joo, sinne se siitä. Eli jonkunnäköisiä ansoi pudotteli. Pudotteli tuo kaveri. Siellä on toinen. Et rupee sylkeä mitään. Perkele vielä. Mulla on tää irtaimisto, joka voi heittää niinku ton jalan. Kuoliko se? Todellakin! Missä seuraava? Okei, siellä liikkuu joku vaan liikkuu. Wow. Elä me! Leg of Doom! No nekin jonkunnäköisiä miinoja vähän niinku. Hello! Oh yeah! It's a trap! Varsin kiva juttu, että nuo toimii vähän niinku molempiin suuntiin. Eli en pelkästään itseltä. Lämänteriä vaan. Saa kaverinkin. No. Sit me otetaan lataus kyllä tässä vaiheessa tuohon aseeseen. Kyllä, eli kutterin saatiin 4. 4-5-13. Se on save state. Tai save state. Save station, ehkä. Paremminkin sanottuna. Mä heitän näitä. Oi! Melkein koit mun kohtaloksi. Kyllä mä joudun ottaa, sillä workbench oli myös takavasemmalla. Tai etuvasemmalla. Mikä on aina ihan hieno juttu. Löydän se save siihen, koska ollaanhan tässä pelattu jo 2 minuuttia, niin miksei. Tsekataan workbench. No, mikä mistä tää on? Tää on... Powerlock enable... Nyt. Node 3 todellakin. Kyllä. Open it up. Open. Go. Täällä on moppeja. Oi että. Kyllä. Joulu on tullut. Ruby Semiconductor. Prom Semiconductor. Medium Medpack. Stasis.
Plasmakutter. Okei, eli käytännössä saatiin vähän niinku rahaa. Täällä ei muuta sitten oo. Rahaa sekä muutamiin panoksiin. Oh yeah, 21. Se on huomattavasti kivempi tuo. Ja laitetaan tääkin täyteen. Kas noin, 10. Pidetään kuitenkin vielä javelin. Tai ehkä mä otan kuitenkin ton kutterin. Mä... Tarkkoi laukaa. Katsotaan workbenchiin. Workbenchiin sitten, että mitä me keksittäis. Javelin mua kiinnostais pikkasen, koska javelin oli hauska. Reload. Speed. Ja tähän tosi vissiin saa tosiaan näitä alternatiiveja, kun ruvetaan tää Altfirea päivittämään, niin... Onko se tässä spesiaalis itse asiassa? Joo, elikkä tota noin räjähtävät... Räjähtävät keihät tohon tota noin, niin... Pottaa sen... Spacea sinne vaiheessa, kun se on ampunut. Mikä voisi olla ihan kätevä kyllä. Tää on kyllä hirveen monipuolinen laaja tää... Puu tossa, joten mä en tiedä. Reloadi. Älä, ei, F. Väärä nappi. Pulse Rifle Capacity. Rig. HP. Voisin periaatteessa yhden HPin päivittää itselleni. Mä oon ton hypännyt. Voisin periaatteessa ottaa kyllä Durationin myös. Selkeys muuttaisin tuon. Tää voisi... Niin. Periaatteessa olisi kohtalaisen fiksu ottaa tämä. Tämä, koska... Mä saisin siitä todella monipuolisen sit niinku seuraavalla kerralla. Ja mä uskon, mä voisin melkein tuon energy kostin ottaa. Ehkä mä tuhlaan mun molemmat nodet tähän. Mä uskon, mä teen näin. Kas noin, eli saatiin nyt tuon energi täysille, joka lisää shotteja yhdellä. Eli mulla nyt on... Nähtävästi 4. Tuo taitaa tuonne pieni olla tuolla ylhäällä. 4 kertaa mä saan statista käyttää tälläkin nyt. Ja se on myös tuolla. Wow! Zero gravity. Otin... joku pöydän tai joku. Jei! Täällä on... Miksi täällä on näin perkeleen pimeätä? Mä en näe mitään. Hello! What is going on? Voi kissa! Lopeta ton touhu. Rupes tonne raapiminen kuulumaan tuolta takavasemmalta niinku yhtäkkiä. Eihän siitä tuu niinku mitään. Mä niinku tässä yritän vaan selviytyä pimeässä käytävissä. Rupes niin hirveen raapimisääni kuulumaan tuolta. Eihän se on juttu eikä mikään. Oliko nuo laatikoita vai oliko ne vaan ne on jotain... Se on shoeboxista vai saivat. Okei, lähetään tänne. Station active. Siinä on poveri. Mihin tuo poveri pitää viedä? Mä haluan sen tsekata eka. Siinäkin on poveri. Eli joo, me joudutaan... Eli me joudutaan ottaa happi pois. Jotta tolla ei ole enää virtaa palaa. Tulihan tarvii happea toimijakseen. Sehän on siinä. Eli tonne meidän pitää mennä, mutta siinä on hirveet liekkimeret. Meidän pitää saada tuli sammutettua. Niin otetaan tota noin ne happijärjestelmä pois käytöstä. Goddammit. Get you ass. Et sä nyt voi mennä siihen takaisin. Laita sut siihen. Pystyn ton zero gravity. Siin. Sitten me vedetään tää pois. Kas noin. 33? Miksi 33? Pitää nyt saa lisää. Okei, tää sammuu. Mä en silti pääse siihen. Onko meillä vielä jossain joku happijärjestelmä?
Täällä mä olisin halunnut järjestää. Se on tonne vilkkuva juttu. Tää on uskomaton pimeä tää käytävä. Tässä ei niinku mitään järkeä. Levitation. Todellakin. Siis tämähän on zero gravity, eli mä voin lentää. Oh yeah. Levitation indeed. Tällaista paitsi myös tavaraa. Katteri, kiitos, kiitos. Mä luuttaan nuo ekaan, niin mä rupeen. Siinä on viimeinen happi, uskoisin ainakin näin, koska 33 on enää jäljellä. Mut mielellään haluaisin luutata ekaksi tän mestan. Eli mä rupeen sen kummemmin. Tätä happea ottamaan pois, koska nyt mulla on käytännössä kuitenkin kaikki aika. Tonne mä en pääse. Miten mulla pikkasen tuntuu, että hiiri pikkasen lakittaa? Se ei oo koskaan hyvä homma. Varsinkaan peleissä, mikä niinku nojaa siihen, että hiirahan tähdätään. Päästetään Zetaan, niin saadaan vakautettua itsemme ja sit laskeudutaan tänne ylös. Nää kaikki on lukossa. On. Ja täälläkö enempää sitten mitään laatikoita, mitkä vilkkuu, mistä saa kamaa. Ei, se oli tuoli. Tuolla on. Ei, se on audiolog. I hope you're happy. I never wanted to come here, but you had to drag us to this shithole. And now look what's happened. My baby girl turned into something. How could you? How could you leave us alone? Did you hear me? I had to kill my baby girl. Ah, shit. That's not nice. Viimeinen siitä. Get the fuck out of here. Ja sit loppu happi. Sit myös. Joo, paljon mulla on 100 sekuntia. Sehän riittää. What? Onko nyt? Helvetti, kun täällä ei näe mitään. Can't see shit, Captain. I'm gonna die. Sä oot siellä. Minun pitää mennä. Pitääkö mun laittaa happi takaisin kenties nyt? En tiedä, mä menen tänne. Oh, panoksia. Medpacki. 80 sekuntia aikaa. God damn it, tää jatkuu vielä. Ei jatku enää. Hieno juttu. What? Eli tuo rikki. Pitääkö mä oikein... Mä nyt enää mä otan medpackin itelle. Ja mä hörppään ton tosta mukaan. Miks tää on oikeesti? Täällä on niin saatanan pimeätä koko ajan. Fix those god damn lights! Pitääkö mä hakee niinku tuolta jostain? Safe sound, hello. Jostain tota noin, niin tuon power supply, eli tuolta mistä mä äsken nyt tultiin. Mun nähtävästi pitää sieltä hakea power supply, eli ne millä virrat sai se happijärjestelmä, niin... Ehkä et siinä lähdetään hakemaan. Siinä on krediittei. Siellä on. Get your ass on you. Mä jäin kiinni jokin roskaan. Tossa niinku levitoi joku kivi. Ja mä olin silleen niinku, että oh god damn it. Avaa. Ja sä meet sinne. Kas noin. Hissit on virtaa. Saatiin me tähän, että mä lataan sun. Ja mä otan kutterin kyllä nyt, koska siihen on taas ihan mukavasti. Sit vastaanko mitä pystyn! Kyllä! Ai että, mä oon niinku 1,5 peliä mä oon tässä niinku odottanut näitä hissejä, ladannut aina aseeni. Tohtyy! Häh! Tapoisit sun pää. Mä oon niinku
1,5 peliä tosiaan niinku aina piikannut hisseissä ja koskaan sieltä ei oo mitään tullut. Ja herranjestas, nyt niinku, nyt siinä se nähtiin. Mä en tee mitään koskaan turhaan, ainakaan hirveän useasti. Kyllä mä välillä. Isaac, the steps. He wants me to follow the steps. Step 1, crawl into the dark machine. Strauss, calm down. He can't hurt you. He wants me to go into the dark machine, Isaac. I can't go. She's in there. She's waiting for me. Strauss! Oh God, oh God, oh God. Strauss, listen to me. You need to keep moving. Can you get to the train? Can you do that? He's coming. Can't talk. Strauss on kyllähän mielenkiintoinen hahmo. Eli toinen tuosta potilaasta, kenen kanssa. Hello! Onnistuttiin pakenemaan täältä. Mikä tää musiikki on? Oho! Tuo ei ollut tarkoitus, mutta pitää nähdä. Kiitos. Ja mä otan kyllä savein tähän kohti. Mä sanoin, että mä rupean vähentämään tallennuksia, mutta mä valehtelin teille. Sanon suoraan sen. I lied! There's nothing you can do about it. Tykkään tallentaa. Power node. Se lähtee messiin ilman muuta. Siinä on hissi, mutta tultiin sillä, joten... Siivousvälineet. Mä lähdetään tähän suuntaan. Hello? Joo. Joo. En mä saa sitä käyttää. Olisiko mä tota vähän isompaa? Okei, okay. Javelin. I'm ready. Mitä nää? Detonator mines. Mitä mä sanon, onko nää niinku... Mitä nää niinku on? Inference lobby stack. Cartridge of mines of the detonator tool. Elikkä mä tarvin ilmeisesti niinku tai aseeseen panoksia niin sanotusti. Mä tarvisin storen tai jonkun, koska mulla on inventori erittäin täynnä. Mulla on näitä semikonduktuureja. Tai näin siis niin niitä konduktuureja, mitä konduktööre, mitä vois myydä. Wow! Okei, se on Stasista. Shop. Siellä pötköttää joku, mut... Okei, mä uskon mun selusta on nyt kyllä niinku... Kiitos. Selusta on turvattu. Joo. Eli nyt sit vaan eteenpäin. Oliko siellä jotain kimalta? Eli siihen mallitsen, jos mä en saa... Kinesisillä jotain. Sut satut sieltä. Krediittei. Miksei? Siinä on juuri. Stasis back, inventory full. Shit! Hello! Okei. Siellä on. Mä nyt ammun ihan seinille nää jutut. Mä ammun ihan... Wow! Mitä sä teet? Sit mä ammun ruumiiseen tollasen. Miks mä ammun ruumiiseen tollasen? Okei, ota medpacki samalla. Ota medpacki, kyllä näitä löytyy. Sieltä tulee.
Saatana vietä! Aloita siitä, ota se! Wow. Se on tyhjä. Lataa se. Selkä seinää vasta. Come on! Oh, siitä tärskyy tulee. Ai, mäkin otan. Älä mulle niitä. Kaks. God damn it. No mun stasikset nyt meni kyllä ihan seinille, niin kyllä jos joku voi mennä seinille, niin stasis. Credits. Mä 16 enää noita. Okei, mä otan kutterin käyttöön, koska tästä mulla on tällä hetkellä eniten. Mikä tosin ei oo paljon. Ja miksi mulla on nyt hiiri lagaa oikeesti? Ei täältä sillä hetkellä. Come on! Mitä helvettiä tän tekee tää mun muus? Ai voi. Tuli mennä niinku Jurassic Park noista mönkiöistä. Mikä prosentti juttu tossa näkyy tossa? Siinä on ihan selvästi, onko siinä niinku Isaacin naama? En tiedä. Tuossa rintapielessä oli tuo juttu. Täällä oli jossain joku laatikko. Okei, siellä on laatikko. Krediittejä. Emme nyt suoranaisesti tarvi krediittejä. Mä haluaisin näitä keihäitä kerätä takaisin, mutta... Se ei taida onnistua. Pääsin mun tonne ylös mitenkään. Javelin kiitos. Tuo on kyllä kiva tykki, täytyy sanoa. Siinä menee panokset erittäin nopeeta, mutta se on ihan kiva tykki. It's a hair death. Wow, mitä? Hän niinku puolivahingossa löytyy. Hakkeroidaan se. Eli lähdetään sinistä etsimään, se on siinä. Ja se on siinä. Ja... Ai. Sieltä. Eli sinne sitten tonne me ei päästä, se on lukittuna. Elikkä minne mennään? Maintenance access concurrence. Oh shit, täällä oli väkeä. Isaac, he's gone. Listen, the steps can destroy the marker. Step one, crawl into the dark machine. Step two, the screws go tight all around. I don't understand. Oh, God, he's back. No. Okei. Eli me joudutaan ryömimään ainakin pimeeseen masinaan. Mun mielestä tää on kohtalaisen pimeä paikka. Ehkä me ollaan tehty se. Miksi tää on näin pimeä ja verinen ja mä en nauti tästä juurikaan tällä hetkellä? Voinko mä mennä tänne? Miksi mä haluan mennä sinne? Ai voi, verisiä kädenjälkiä. Miksei? Vaihtaa. Whatever it takes. Hello. Tideman. System offline. Ticket station. Okei, eli me ollaan ilmeisesti päästy. Mitä nyt helvettiä? Come on! Behind you! Kuka tuo on? Kuka sä oot? I'm coming! Wow! Kitta! Kyllä se meni seinille. Se meni ihan seinille. Ai voi. Mä jo... Hey! No. You stay back. You wanna talk? You talk from there. Hello.
don't say you're here to help. Hello. The last person who said that tried to kill me. Hey, take it easy. I'm not gonna hurt you. Yeah, you got that right. You try it, and you're dead. Joo. Nyt mä oon musta selkeä. Mä oon tulla lähemmäs. Älä ammu mua. Mä haluan kyllä katsoa tää laatikoja. Minkä mä täällä tylkästi jäädytin stasiksella, koska mä oon niin badass, mä voin tehdä. Ja mä haluan kyllä mielellään, kun mä menen tonne, niin bonsai puu. Mä haluan täällä löytyy kaikkea. Puu pulssikivääriin. Pate. Mä pikkasen, sen pikainen luuttais, koska tuon näyttää siltä, että sä pysyt siellä ja sun niinku kenkä. Ja sun niinku, sulla pitää mennä juttelemaan, joten. Mä nyt otan tän saatanan pimeen nurkkauksen täältä ja... Okei, täällä nyt ei todennäköisesti ole mitään. Okei, eli lähdetään jibba-jabbaamaan nätin neitukaisen kanssa. Isaac on kyllä näitten naisten kanssa aika moinen kaveri, etten sanois. Look, I think we got off to a bad start here. I'm Isaac. And I'm hot. Ellie? What do you want, Isaac? I'm trying to get to the transport hub. I need to get to the government sector. What do you think we were trying to do? Hey, I can help you. Besides, we got a better chance if we stick together. Don't you agree? It's not a chance, Isaac. Other people are just a liability. I'll release the door lock. But after that, you're on your own. And please, don't follow me, okay? Wait. Nyt juokse se kiinni. God damn it. Siis tää on jotenkin yhteydessä Last of Usiin, on ihan varma. Eli Elistä tulee tuo nainen. Wow, mikä helvetti se oli? Free! Saisinko teistä jotain? Mulla edelleen on pikkasen varusteet vähässä. Mä päätän tonne hissiin. Mä haluan kyllä käydä täällä eikä siinä on. What? Mitä täällä tapahtuu? Siellä on jotain. Se on Schematics, Pulse Rounds. Luojan kiitos. Nyt on tarvitsis Torevaa vielä, niin se olisi sit niinku todella nice, koska mulla nyt on hyvin pitkälti inventory full, se sano mulle. Joten onneksi on kredittejä eikä mitään muuta. Joten nyt kauppaa tänne, kiitos seuraavaksi. Nyt seurataan sitä kuitenkin. Home at Cockers. Cockers. Hello. Wow. Yeah, boy. Eat this. Wow! Ja se oli vaan se, joka piti ääntä. God damn it. This shit is nasty. Mä otan ton nyt, jota noin, niin mä... Houkuttelen. Ooo, ku tilauksesta! Store! Herranjumala! Lineraxei kyllä, detonator kyllä, Seek Rifle. Mua vähän kuumottais tuo kyllä, Pulse Rounds. Seek Rifle kuulostaa kyllä niin eeppiseltä jutulta, että Advanced Scouting Rifle with Precision Scope, Primary Fire, Precision Branch, and Simulation Range Run. Secondary, press Base to toggle Zoom Mode and increase Shot Damage. Eli käytännössä sniperi. Detonator. Single proximity mine, eli tää tiputtelee miinoja. Disarm the last of the mine. Okei, ja spacella saadaan sitten niin kuin disarmattua, eli kytkettyä pois se miina ja sitten kerättyä se takaisin itsellemme. Tuli tuo Ripper, se on ykkösestä, sitä mä en halua. Line Gun on ykkösestä, sitä mä en halua.
mutta nyt lähdetään ilman muuta tekemään sitä, että myydään omaa kamaa. Ruby Semiconductor, 10 000. Oh, mulla on 57K rahaa, bronssista 1 000. Noita mulla on 3, Javelin. Mä uskon, mä en toi detonatori ota. Sitä mä en ota, joten mä voin myydä tämän. Tai nämä. Ja sit mulla soi puhelin, joten pieni hetki kohta puolin takaisin. No joo, puhelut hoidettu jälleen kerran, ja mä ollaan omassa inventorissa. Musko nuoma tosiaan jätä, nyt me joutaan kyllä hamstraa panoksia. Ja mun täytyy sanoa, mua kyllä pikkasen kuumottais Seek Rifle. Mut sit kun siellä, kyllähän mä voin nostaa sen Tractor... Vittu, mä nyt en enää tiedä, mikä se oikea nimi on, kun mä oon Tractor B, miksi sitä sanon. Niin Niin mä rupesin katsoa pulssiraifleet, miten näitä saa vaan 2, mut niinku joo. Ostan muutaman tällaisen, paljon itse asiassa sun Seekeri maksu, 11K. Joten kyllä mä uskon, toisaalta nyt kun tarjotaan aika paljon rahaa, niin se pikkasen voisi ehkä viitata myös siihen, että siellä olisi uusi puku tulossa. En oo varma. Otan muutaman noita ja mä otan kyllä pulssiin kans. Ja. Javeliniin mulla on ihan riittävästi. Mä uskoisin. Ehkä mä otan... Mä 2 noin. Ja piru vie! Kyllä mä otan Seeker Rifle. Nyt lähdetään ihan niinku nextimpään leveliin. Se on se juttu. 40 000. Kyllä mä tolla pitäis puku saada, jos sellaista tarvii. Power Node olisi yks kans ihan kuumottava kyllä ostaa. Mutta mä nyt menen näillä tällä kertaa. Ja. Eli katsotaan nyt, mikä oli lopullinen tulos. Lopullinen tulos näyttää siltä, että me ollaan erittäin lähellä kamerakulman kanssa. Medpackkeen hyvä määrä, pulssiin 100. Mulla on edelleen line-rackkeen. Miksi mulla on line-rackkeen? Mun on myydä ne. Javelinin 6, pulssiin 21. Me otan ostaa kyllä lisää. Se ei auta. Myydään nuo line-rackit nyt veksiä. Siinä. Get the fuck yeah, man. Noita vähän lisää ja parit javelinit ja parit noin. Eikö se varmaan siinä? Hakataan sitä eetä ja katsotaan kun ne krediitit putoo. Ja niin uusi tsekkaus, niin näyttää huomattavasti paremmalta. Eikö me näillä varmasti pärjätä eteenpäin. Ja niin Mihin mun pulssikiväri katos? Onko niinku rifle korvaa niin siis nää aseekko niinku korvaa toisensa? Vittu. Mä niinku uskon, että se on ehkä mun seifissä. Sen on pakko olla mun seifissä, tässä ei ole mitään järkeä. Engineering suite. Okei. Inventori. What? Mitä tapahtui mun pulssiriflelle? Siis tää on niinku korva... Se ei kysynyt mitään mun mielestä ainakaan niinku, että korvataanko tää. Se vaan niinku korvas sen. Se oli silleen, että fuck this. Sä et kanna 2 asetta. Miksei tuo mennyt safeen tuo ase? Onko se mulla? Se ei oo mulla inventorissakaan missään. Siis mitä helvettiä? Kuinka rubbish? Joo, se ei oo siellä. Se ei oo siellä. Mission. Okei, nyt mä saan tämänkin homman. Se on numeronäppää, mitä mä käyn. Mä en oppi uutta. Ja niin kun mä en saa mitenkään, jos mä painan 1 pohjassa tai jotain vastaavaa, niin se ei ota mitään sellaista vaihtoehtoista. Siis se oli niinku siinä. That's it. Mun täytyy sanoa, että mä oon nyt kyllä aika pettynyt. Mä oon aika helvetin pettynyt. Mulla nyt on helvetisti pulssikiväriä panoksia, mutta mä en niinku... Okei. No, mennään nyt tällä eteenpäin. Sitten mä heitän mun pulssikivärit sitten safeen. Koska mä todennäköisesti tuun kyllä sen aseen sitten jossain vaiheessa ostamaan takaisin. Ai voi. Tuo oli kyllä niinku... Move. Joo, he's gone.
tuosta ilman muuta pistäkää kommenttia, miten helvetti nuo asiat toimii, koska täällä tosiaan ei ole. Tuo oli kyllä niinku paski juttu ikinä. Missään jutussa. Wow, wow, wow. No, saatiin testattua. Ihan silleen niinku... No, perustarkkuus. Kivääri. Hello. Mikä siellä on? Node! Overnode oli täällä valitettavasti. Node. Se oli jemmattu. Aas, pydä mun istu. Oh, mitä sä teet? Mitä sä teet? Loppuu siis pydääminen nyt niinku kaikilta.